Tervetuloa kanavalle. Ajattelin tehdä tämmöisen pikaisen ruoka- tai juomavideon. Eli tuli hommattu tämmöinen Starbucks Cafe Latte. Ja se on tämmöistä ihan kahvin näköistä tavaraa, ruskean tapasta ja kippis. Katsotaan, minkä makusta se oikein on. Tässä sanotaan, että se on arabikakahvia, aika voimakkaasti, no suhteellisen paljon sokeria. Ja chilled coffee lukee tuossa, bold espresso, creamy milk, siinä on siis maitoa myöskin ja tämän näköinen paketti. Ei mun mielestä kauhean paha. Mä oon saanut tämän 60% alennuksella ja sen takia mä oon sen ostanut kokeeksi, että ja siinä lukee kyljessä myöskin etusivulla, että 100-prosenttinen arabica coffee drink. Ihan menettelee tämmöisenä kylmänä kahvina, mutta tämmöinen lyhkäinen video. Moi.